findagrave.com. Eräänä päivänä olin koulussa hölmöilemässä. Olimme koulumme kotisivulla lykkäämässä jonkun satunnaisen PowerPointin viimeistelyä, jonka minun olisi pitänyt tehdä loppuun. Koulumme kotisivun sivussa näkyi linkkiä luokkiimme, joita käytämme tietokoneella. Yksi sivustoista oli nimeltään www.findagrave.com. Pohdin sitä hetken ja sitten klikkasin sitä, mutta ennen kuin tein sen, minulle tuli levoton olo. Miksi se oli siellä? Emmehän tehneet mitään sukututkimusprojektia tai vastaavaa. Se sai minut tuntemaan oloni oudoksi. Se sai minut ajattelemaan kaikkia niitä tarinoita, joita tapahtuu internetissä. Mutta ehkä olin vain vainoharhainen. Eikö? Sivusto oli melko yksinkertainen. Omistaja ei selvästikään välittänyt pätkääkään siitä, miten asiat oli koottu yhteen. Se oli enimmäkseen valkoinen sivu, tasaisesti jaoteltu monilla linkeillä. Tavalliselle ihmiselle se näytti sivustolta, johon voisi päätyä, jos kirjoittaisi URL-osoitteen väärin. Yksi monista näkyvistä linkeistä oli hae 87 miljoonaa hautarekisteriä. Kylmät väreet kulkivat selkäpiitäni pitkin. Tämä ei ollut oikein. Tönäisin ystävääni Oliviaa katsomaan sivustoa kanssani. Hän nauroi hieman ja kirjautui myös sivustolle. Aloimme kirjoittaa kuolleiden tuntemiemme ihmisten nimiä ja heidän elämänkertansa sekä valokuvansa todellakin tulivat esiin. Toinen outo asia oli se, että joku oli käynyt ympärinsä ottamassa kuvia haudoista. Lähes jokaisen kuolleen perheen jäseneni kohdalla löytyi kuva heidän hautakivestä. Oppitunti päättyi pian ja jatkoin koulupäivää ajattelematta asiaa enempää. Sinä iltana menin kotiin ja kerroin äidilleni koko jutun. Hän vain nauroi ja sanoi, kuinka outoa se oli. Minusta ei silti tuntunut aivan oikealta. Kuka täysjärkinen kiertäisi ympärinsä ottamassa kuvia satunnaisten ihmisten haudoista? Kysyin äidiltäni, kuka oli lisännyt kuvan isoäitini hautakivestä, mutta hänellä ei ollut aavistustakaan. Omassa parhaassa intressissäni päätin tutkia sivustoa hieman lisää. Aloin kirjoittaa kuuluisien kuolleiden ihmisten nimiä, kuten Kurt Cobain. Sivustolla oli toiminto, jossa voitiin jättää virtuaalisia kukkia haudalle, mikä oli mielestäni tavallaan ajattelematonta, mutta koko konsepti oli silti häiritsevä. Yö oli pitkällä. Kaikki internetystäväni olivat menneet nukkumaan, mutta olin juonut kokonaisen litran kokista, joten olin hereillä ja utelias. Käydessäni sivustoa läpi aloin kirjoittaa satunnaisesti elävien julkisten nimiä nähdäkseni, oliko kukaan samanniminen kuollut. Sitten aloin kirjoittaa tuntemieni ihmisten nimiä, sitten itseni. Se oli huono virhe. Kirjoitin nimeni ja viirinistys levisi kasvoilleni kuin näin muut ihmiset. En tiedä miksi tämä miellytti minua niin paljon, mutta niin se teki. Klikkasin kaikkia 4 tulosta. Katsoin, mistä he olivat kotoisin ja minä vuosina he olivat kuolleet. Mitä enemmän tarkastelin näitä 2 tulosta, sitä pelokkaammaksi tulin. Minun olisi pitänyt sulkea kannettava tietokone heti, kun huomasin, että kaikki kuolleet, joilla oli sama nimi kuin minulla, olivat omani ympäröivissä osavaltioissa. Syntymä- ja kuolinpäivät lähestyivät hitaasti omiani. Klikatessa takaisin painiketta siinä luki, näytetään 4/5 tulosta. Olinko ohittanut yhden? Olisin voinut vannoa, että kävin ne kaikki läpi. Vieritin alaspäin nähdäkseni uusimman merkinnän ja klikkasin sitä. Siinä luki syntymävuoteni ja seuraavan päivän päivämäärä. Mukana oleva kuva oli minusta. Joku seisoi takanani. Kello oli 23:59. Juuri ennen keskiyötä.